voiko ämmät haittaa silloin karaskoolaa ja sitä laidasta livilihiput tupput tepput äpput tepput hiljalleen. Chilipatidilla padilla padekkaa granda padilla dilipatepaa kadekilla padekkaa chilipadidilla padekkaa rikkadidilla silikadidilla chadadilla rakadidilla hilipadi padekkaa kadekkaa hilipaa siellä on tilastaa soitet jälkeen minä kerran soitteet minä sanoin Eevalle mitäpä se haittaako laskema vielä ja laijasta laitaan sarvinen hipput tupput tapput ja äppyt tipput hiljalleen muorisuus kersuus enryppysuus taktorsuus korreluus ja metsillä luus komaan se aiveri reppuusaamies haittaako livilieppi laitaan livilieppi hiljalleen sen minä sanoin jotta purra pitää ei mua niin vaan nielasta suot mennä ite vaikka näin